aluksi. Hei, mennäänkö tuohon taloon? Ihan pakko. No mennään, avassa ovet. Okei. Mä odotan sua tässä. No mennään nyt, ei siellä ole mitään takuulla. Sä laitoit jo niin nopeasti ovet kiinni. Etkö laittanut? En. No, kuka ne nyt muka laittoi? Mennään nyt tähän huoneeseen. Hyi. Mikä tää on? Ei olisi koneella. Mikäs tää on? En mä tiedä. Täällä tulee... Hei, nää, katsotaan. Hyi, täällä tulee verta. Hyi, en voikaan pestä käsi. No mennään nyt. Entä uuni? Yäk. Mennään nyt. Mikä tää on? Kato, mikä tää on? Varmaan joku kiva patsas. Ihan ok. Hei, mennään nyt tonne. Tiikeli. Häntä. Vaan tuu ylös. Täällä on rappusetkin. Mennään ylös. Joo, ylös. Täältä vaan ylös. Oho, kato, taas patsas. Niin. Mennään nyt. Mitä tässä? Ai, tässä on kiva patsas. Siitä tulee valoa. Loi. Käärmepatsas. Ui, tässä on joku tyyppi. Hei, voit sä auttaa meitä täältä pois? Jatkuu.